Oikein hyvää joulukuun 8. päivää. Nella osasi ennustaa tämän vlogin ainakin alun viime videon lopussa. Nähdään seuraavassa siivousvideossa. Pitää paikkaansa nimittäin. Siis nyt syyttävä sormi osoittaa hyvin pitkälti tänne. On täällä muidenkin sotkuja vähäsen, mutta tehotunti. Mä käytän tehokkaan tunnin nyt siihen, että mä laitan tämän meidän kodin kuntoon. Mä voin näyttää teille, että mistä mä lähden työstämään tätä mun jäljiltä. Täällä on mun jäljiltä näitä, hei Jalma. Sitten nää on mun jäljiltä. Ja siis voi kamala mun työhuonetta. Tehokas tunti alkaa nyt. Mä pistän Robbie Williamsia pitkästä aikaa soimaan. Mulla on tullut nyt yhtäkkiä TikTokissa Robbie Williamsia vastaan ihan hirveästi, niin nyt lähtee Feel. Halo, kuuleeko sä? Kuule, Joo. joo. Mikä se nappi on? Niin, kun mulla on kännykästä kato Spotifysta, Robbie Williams ja Angels, niin sitten kato, kun kello hälytti, niin mä puhun nyt niinkö kännykästä. Eikö siis kellosta? Jaa, no, kuuluuko hyvin? Ai joo, no niin hyvä. Niin, joo, no se on sopii. Jos heille passaa. Siis oikeesti, miten kätevä on tää Apple Watch? Mä pystyin tästä niinku puhun Petrin kanssa ja sit toi musiikki olisi voinut jatkaa soimista tuolla kännykässä. Ja mä olisin voinut Petrin kanssa käydä puhelimen, mutta mä sammutin, kun on niin kovalla, ettei kuulu. Ja kuulemma kuulosti tosi ihan niin kuin olisi puhunut kännykästä, niin tasan tunnin siivosin ja siis mähän sain tosi paljon aikaiseksi. Täällä on oikeasti tosi siistiä. Ainut mihin mä en kerännyt, meidän makkari ja mun työhuone, ne on niinku semmosia, mitkä pitäisi saada. Mutta tiedättekö mitä? Mä pesin silloin pari vlogia sitten meidän saunan ja kylppärin. Ja mä käytin kylppärin pesussakin, en edes muista, milloin olisin viimeksi onkohan mä koskaan oikein varsinaisesti mäntysuovalla pessy kylppäriä. Nyt pesin ja tuli muuten tosi puhas. Siis todella puhas tää kylppäri, lattia, kaikki laatat, saumavälit ja täällä tuoksuu ihanalle. Oi että, ihanan fresh. Mut nyt mä laitan itseni valmiiksi. Karkkia ja Ai ja. kukkia ja Mutta sä oot tehnyt siivoushommia ja mä teen videoita internettiin. Mitä sä oot siitä mieltä? entä se? Mitäs se? Sitä työtä tekee, mitä mieli tekee, mistä rahaa tulee. No näin, se on justiin näin. Meillä on kotona. Hain Rasmuksen kotimatkalla päiväkodista ja nyt Rasmus pääsi syömään. Mitä tuli aamulla Rasse joulusukasta? Tikkarin. Tää aika ihana toi mummi, kun mä kysyin, että no mitä, kun siis mummi kysyy multa, että mitä mä teen työkseni. Että missä sä olikkaan töissä? Mä että no mä tein kuule videoita internettiin, niin se vähän kahtoi mua näin ja vähän tälleen teikö, että hetki, että mitä? No sitten me ruvettiin katsoa mun Vikinglainen videota, kun mummi on ollut laivalla töissä, niin sit siitä heräsi tosi paljon muista ja mummille juteltiin niistä pitkä pätkä ja sitten kysyi, että no mitä mieltä, että tämmöisen videon mä oon tehnyt niin työkseni YouTubeen, että näitä mä teen. Sitten mä ajattelin, että no mitä sä oot mieltä, niin no kuulitte äsken vastauksen ja oli jotenkin, että niin, justiinsa näin. Tässä on meidän ruokalista, Petrin tekemä nakkikeitto, Iikorin kana, perunamuussi ja uunimakkara, lihapullat, ruskea kastike ja pasta, tonnikala kastike ja pasta, tortillat, broilerpasta paistos, chili con carne ja riisiä. Mä mietin vähän, että lähtisikö tällä. Minkä verran tää chiliä nyt oikein uskaltaa laittaa tuohon kastikkeeseen? Ihtehän, ja mä tiedän, että Petrikin kyllä syö, vaikka olisi niinku tulista, mutta
lapset testi niinkään. Jos mä pistän ihan vähän tuohon ruokaa ja sit voi lisää omaa annoksen, niin mä teen. Joo. Varmaan pitää maistaa, että tuliko överit. No ei tullut. Tähän tulee kuitenkin vielä ruokakerma ja mitäs muuta tähän tuli? Pavut ja ruokakerma, niin. Tähän omaan annoksen päälle laitoin vähän extra chiliä. Voiko näyttää ainakin tosi hyvältä. Meillä on pitkä aikaa ollut riisiä. Se johtuu varmaan oikeastaan siitä, että Rasse ei ole niin välittänyt riisiruuista. Ja sitten Petrikin sanoi, että se ei niin välitä riisiruuista, vaikka kaikki ruokana muuten onkin, mutta... Oiku hyvä. Ei yhtään liikaa chiliä, vaikka mäkin laitoin tuohon päälle itse asiassa aika paljon lisää, niin... Nyt kun olisi vielä tähän jaksanut tehdä salaatin, niin olisi kauhean hyvä. Nyt mä syön pelkkää riisiä ja tätä chili con carne kastiketta. Se on just silleen, että jos ei niitä kasviksia pilko tuonne jääkaappiin valmiiksi, niin Rasmus söi lautasen melkein tyhjäksi. Yhden pavun maisto, mutta nämä kidneypavut ei ollut. Mä ymmärrän kyllä, että nämä ei välttämättä ole ihan pienempiä, mutta noin vain meni kaikki ruoka. Nyt mä yritän tätä TikTok-häkkiä. Mä oon puhunut ikuisuja jo tästäkö tää meidän eteisen maton yksi kulma on näin. Ja sitten aina kun sä tästä kävelet, niin sä aina tökkäät jalakas tähän. Niin mä näin semmosen TikTokin, missä maton kulmaan siis kaetaan jääpaloja näin. Ja sitten laitetaan paino. Mä otin nyt kattila, että on niinku riittävän painava. Niin tää pitäisi niinku fiksata tää ongelma. Nyt näitä saa niinku pari tuntia pitää antaa olla, niin katsotaan sitten. Mä nyt näytän vielä. Eli nyt kun aloittaa, niin tää on tämmönen. Laitetaan se siihen ja let's hope for the best. Mulla on nyt näköjään tämmönen, että yritän vetää to-do-listalta hommia yli. Nyt on toi matonkulma tuolla suoristumassa. Sitten toinen asia, mikä mua ärsyttää ihan suunnattomasti, on tää meidän auton peräluukku. Kun se ei siis, siinä on tämmönen niinku power lift gate, että se pitäisi niinku napista aueta ja napista mennä kiinni. Niin se lopetti toimimasta joku aika sitten. Minähän sitten nyt juupitupista katsoin muutamaa videoa ja mä oon nyt ihan varma, että mä osaan sen korjata. Niin koitetaan korjata meidän peräluukku. Ihan ensimmäisenä mun täytyy nyt kahtua, että settings, vehicle, power lift gate, enable. Eikö se tarkoita niinku, että se on päällä? No niin, eli se on päällä. No tää peräluukkuhan pitäisi siis aueta näin. Näin. No joo, se aukee, mutta se ei aukee kokonaan, plus sitten toi ääni kuuluu vasta tässä vaiheessa. Niin mä näin semmosen videon, että se painotaan tänne ylös näin. Ja sit kun pitää pohjassa tätä ja kuuluu toi piip-ääni, niin nyt se on tavallaan resetoinut sen peräluukun, että se aukeaa aina tolle korkeudelle. Mutta kokeillaan, meneekö tää nyt kiinni? Ei. se jäi siihen. Ei. Sitten se tekee tälleen, että se pomppaa niinku takas ylös. Siis nythän tää menee hyvin, nyt tää ei mene kiinni enää ollenkaan. Nyt se ei mene kiinni enää ollenkaan. Jos siellä on autoihmisiä ruudun toisella puolella, tai jos siellä on joku, kenen puoliso on autoihminen, niin voisitko kiitos kysyä, että mikä meidän auton power liftgatea vaivaa? Se ei siis toimi. Illan päälle lähdettiin vielä autoajelulle, vietiin Nella treeneihin ja sitten Petri löytyi Rivarista Rasselle uudet luistimet. Kun oli pienet luistimet, niin löytyi uudet luistimet kympillä, niin ollaan niitä menossa nyt hakemaan.
Luistimet käyty hakemassa ja Petri jäi tuohon pihalle nyt peräkonttia vielä yrittää kokeillaan ottaa sulake pois. Mä luin jostain netistä, että ensin avaa peräluukkuun sillä niinku avaimella, sillä että se aukeaa sen niinku. Sitten sen jättää auki ja ottaa sulakkeen pois ja sitten manuaalisesti painaa peräluukun alas ja sitten laittaa sulakkeen takaisin paikoilleen, niin sitten pitäisi vissiin niinku toimia. Katsotaan, en mä tiedä. Siis vitsi kun menisikin pelkällä niinku sulakkeen irrottamisella, niin olisi aika bueno. Mua vähän kyllä epäilyttää. Tämän päivän iltapala, toastia. Ei varmaan. Ei auttanut. Ei. Mä vähän elättelin toiveita, että toi sulakkeen poisto tai irrottaminen ja takaisin laittaminen olisi auttanut, mutta ei kuulemma auttanut. Joten jos siellä on joku, joka osaisi auttaa, niin kertokaa, what to do? Siis täällä on niin pimeetä, että mä voisin melkein huijata, että eletään vielä niinku samaa päivää kuin eilen, varsinkin jos kuvaan niinku tänne suuntaan. No, jos tonne suuntaan, niin pikkusen valoa kajastaa tuolta, mutta ollaan seuraavassa aamupäivässä. Kello on 10 ja katsotaan nyt, toimiko tämä. Otetaan kattila pois. Hei, kato, se on suora. Miksi mä nyt aloin sitä vänkyttää heti? Mut joo. Kattokaa nyt, se on suora. No hei Jalma, hei. Voiko sulla on hieno lelu, voiko sulla on hieno lelu. Pitäisikö tuohon laittaa vielä vähän lisää? Itse asiassa tuohon voisi varmaan vaan niinku kastella veellä ja sitten laittaa painoin tuohon päälle. Vai mitä sä oot mieltä? Samaa mieltä, ok. Nee, ainakin jotenkuten. Kyllä se nyt niinku pikkusen tosta nousee. Mä luulen, että mä teen ton vielä uudestaan. Mä suihkutan ton veellä ja sit mä pistän siihen ton kattilan vielä päälle. Niin mä teen. Ja tämän paketin mä avaan huomisella vlogilla. Eli siis tänään mä alan tätä ihan kohta avaamaan, mutta te näette huomenna mitä täällä on. Tilattu siis verkkokaupasta, jos joku ei tästä tunnistanut lukeeko tuossa verkkokauppa. Täällä näköjään sataa vähän lisää lunta. Tänään on pilvinen päivä. Oikein mukavaa joulukuun 8. päivää. Me nähdään huomenna. Moikka!